Mutta oikeesti se on hyvä, kun te olette huomannut, että mulla on rillit. Onks täällä muilla rillit? Sulla on rillit. Nääksä mitä ilman niitä? Joo. Joo. Laitoit vaan ne vittuulakset mulle. Nyt mennään katsomaan niitä rillipääkoomikoita ja minä laitan näin. Mä näitä tarvitsen, nää imakolasit. Mut pakko sanoa, että jännä valinta imakolaseksi. Mut joo. Mut oikeesti, ei kun ne on hienot lasit. Mulla on oikeesti -6.5. Mä en oikeesti näe mitään. Mulla on ihan oikeesti niin ihan vaan semmoista harmaata massaa. Ja no okei, tohon suuntaan kun katsoo, niin mä näen ihan oikein. Mut tiedätkö, oikeesti niin... Mut tiedätkö, tää ei häiritse mua. Tää ei häiritse mua, koska mä pidän aina rillejä päässä. Paitsi silloin, kun mä menen uimahalliin. Tiedätkö, en mä nyt voi uida rillit päässä. Ja kun mulla on vielä taittovirheet. Mä en oikeesti osaa niin kun nähdä, onko joku asia kaukana vai lähellä. Niin se tarkoittaa aina sitä, että uimahallin saunassa mä istun aina aivan liian lähelle jotain vierasta miestä. Oho. Ja kankut osuu toisille. No ei tää mua häiritse. Häiritseekö tää sua? Ja voitte kuvitella, kaksi pientä lasta vielä, kun me mennään sinne uimaan sinne allasosastolle, kun on siellä fium, fium, mä sanoin, oho, missähän ne on? Onkohan ne mun lapset, jotka hukkuu tuolla, tiedätkö? Ei varmaan. Ja tiedätkö, sen takia mulla on tämmönen sääntö nykyään, että mä otan vaan yhden lapsen kerrallaan uimahalliin, tiedätkö, mun kanssa. Ja vaan jos jotain sattuu, niin on yksi vielä niin kuin kotona reservissä. Ja sit me ostettiin heille vielä tämmöset niinku uimapuvut, missä on isot punaiset ja keltaiset raidat, tiedätkö, jopa minä erotan ne. Mutta kyllä te tiedätte, mitä siellä pienet lapset on, kun sä oot niinku uimahallissa ja sulla on kivaa. Ja sit sä oot silleen, että no niin, nyt olisi aika rakas lähteä kotiin, niin ei, en halua, minä haluan uida. Mä et, ei kun me ollaan ollut täällä jo 2 tuntia, että pitää lähteä kotiin, että äiti on tehnyt kotona ruokaa. En halua. Sit on silleen, ei kun nyt pitää mennä saunaan, En halua saunaa, ei ole saunaa. Mä et, ei kun meillä on sääntö, että aina uinnin jälkeen mennään hetkeksi saunaan, että nyt oot hiljaa ja istut aivan liian lähelle tuota setää, niin kuin minä teen. Ja sit kun tulee se hetki, että pitää mennä suihkuun, että älä koske, mutta kun pakko on pestä sun tukasta toi kloorivesi, ei, minä haluan kotiin, mä oon vittu sinne, me ollaan menossakin. Ja sit sä kiskot sitä huutavaa lasta, hävettää helvetin siellä niinku pukuhuoneessa, tulee nyt saatana sieltä, pääset sinne pukukaapille, avaat sen, laitat rillit päähän ja oot sille, että samanlainen uimapuku. Ja tiedätkö miten noloa mennä takas sinne allasosastolle silleen, anteeksi kenen tää on? Vahingossa otin. Eiku en ottanut, kun suihkutin. Eiku vittu. Ei tiedäkö, mä en vaan tee sitä. Mä aina vaan sanoin, no, sä oot nyt mun lapsi. Lähetään kotiin näet äidin ja siskon. Ja vaimo on aina silleen, että kuka toi on? Sä oot silleen, älä kysy vittu, ensi kerran sinä menet uimahalliin. Mutta ei tää niin kamalaa, tämähän on oikeastaan, kuulostaa hirveeltä, mutta tämähän on muodostunut tämmönen niin rutiini, tämmönen kaava, että itse asiassa joka 7. kerta, kun mä menen uimahalliin, niin mä saan oman lapsen takas. No ihan, oi rakas, onkin ollut ikävä, nyt lähetään. Ja se on oikeasti hyvä, kun kotona lapset on niin oikeasti on liian villeä, ne ärsyttää sua, niin voi aina sanoa, että tytöt, jos toi meno ei lopu, niin vittu, kohta lähetään uimaan. Hei, kiitos paljon, mä olin Heikki Hyljä.